meillä aiheena on nautojen tarttuvat taudit, ja mä oon saanut vieraaksi tänne Hertta Pirkkalaisen eläinten terveys ETT ry:stä. Hyvää päivää, Hertta, ja tervetuloa. Kiitos. Sinä olet tainnut ajella Seinäjoen suunnasta, ja kyllä. Mitäs, Hertta, sinun normaalin työpäivään nyt sitten kuuluu? Mitä kaikkea siellä touhailet? Kaikenlaista, siis yllättävänkin monipuolinen on tämmöisen niin kuin järjestön eläinlääkärin toiminta, eli kyllä paljon on ihan näytteenottopäiviä, eli jos on sitten se saneeraus päällä, niin mennään sinne tilalle ja keskustellaan tilan kanssa ja mitkä on ne riskikohdat ja miten pystytään sitten puhdistamaan ja desinfioimaan, ja tarvittaessa otetaan näytteitä. Ja sitten tietysti paljon on puhelun konsultaatiota, eli eläinlääkärit ja tilalliset soittaa sitten, kysyy erinäisistä taudeista ja terveydenhuoltoon liittyvistä asioista. Ja sitten toki paljon on tämmöisiä luentopäiviä ja matkustamista riittää, että hyvin monipuolinen kenttä. Kyllä. Ja sinä todennäköisesti olet vasta aloittanut siellä Seinäjoella. Kyllä. Aloitin elokuussa, eli minä olen tuolta Savosta kotoisin. Saattaa välillä lipsahtaa tuon jutteluunkin sitä, mutta olen opiskellut Virossa eläinlääkäriksi ja siellä asunut yhteensä nyt 14 vuotta, että olin siellä pitkään töissä valmistumisen jälkeen ja olen ollut yliopistolla tuotantoeläinklinikalla eläinlääkärinä ja tämmöisenä kliinisenä opettajana, eli olen käynyt tilakäynnillä ja opiskelijat on ollut sitten mukana. Se on ollut tosi antoisaa siellä ja paljon olen myös pitänyt luentoja sitten, että varsinkin sorkkaterveys on semmoinen minun lempiaihe. Hyvä. No, minkä takia meillä nyt sitten on niin tärkeää, että meillä vastustetaan näitä tarttuvia tauteja ja tehdään töitä sen asian eteen? Se on hyvä kysymys ja varmasti moni viljelijäkin sitä miettii, että minkä takia tästä vöyhötetään näin paljon, mutta sanotaanko, että kun on nähnyt niitä paikkoja tuolla maailmalla, missä on paljon tarttuvia tauteja, niin kyllähän se eläinten hyvinvointi voi siinä vaarantua ja samoin tuotos kärsii. Ja silloin Suomi on ollut toki aikaisemmin ehkä vähän tämmöinen lintukoto ja meidän tuotantorakenne on ollut hyvin erilainen, kun on pienet karjat ja vähän ehkä sitä eläinkauppaa. Niin kyllä me ollaan murroksen kourissa oltu tässä jo useita vuosia ja se tarkoittaa sitä, että myös ne eläintautiriskit on lisääntyneet. Ja silloin pitää tosiaan ajatella sitä kokonaisuutta, että jos me halutaan pitää se meidän puhdas tuotanto ja eläinten hyvinvointi tärkeänä, niin silloin meidän kannattaa ottaa vakavissaan myös ne eläintaudit. Aivan. No, mitä on nyt nautan puolella sellaiset keskeisimmät tarttuvat taudit, joiden kanssa nyt töitä tehdään? No, salmonella on toki sellainen, mikä on niin kuin vuodesta toiseen, koska se on ihan lainsäädännöllisestikin vastustettava eläintauti. Mutta sitten on pälvisilsa, Mycoplasma bovis ja kryptosporidioosi, tämmöisiä viime aikoina levinneitä tauteja. Mycoplasma bovis on tämmöinen bakteeritauti tai vastaava, aiheuttaa hengitystietulehuksia. Pälvisilsa on sitten tämmöinen sienitauti, joka aiheuttaa ihooireita. Ja kryptosporidioosi on sitten tämmöinen tarttuva ripulitauti. Me puhutaan tautien torjumisesta nyt sitten siellä kotieläintiloilla, niin ajatellaan, että siellä tietynlaiset perusasiat pitäisi olla kunnossa ja tilatasolla on mietitty näitä asioita. Niin mitä tämmöiset perusasiat ovat, jotka jokaisen viljelijän nyt pitäisi ensimmäiseksi laittaa siellä tilaa kuntoon? No, hyvä, kun kysyit. Tämä on semmoinen vakio kysymys ja voin antaa vakio vastauksen, eli perusasiat pitäisi olla kunnossa, nimenomaan rehujen suojaus ja sitten semmoinen yleinen niin kuin eläinliikenteen hallinnointi, että jos sinne vaikka tulee teurasauto sun muuta, niin ei käy vaikka teuraskuski sitten navetan puolella. Ja, sitten ihan ylipäätään annetaan mahdollisuus vierailijoille tosiaan pukea ne suojavaatteet ja vaihtaa ne tilan varusteet, kun sinne tulee, ja käsienpesumahdollisuudet ja tämmöiset pitäisi olla kunnossa. Eli jos ajatellaan, että navetassa on se navettapuoli, mutta siellä pitäisi olla se sosiaalitilapuoli, joka on puhdas
Ja tässä näkee kyllä aika paljon ongelmia. Se vaikuttaa varmasti sen talon tilan niin kuin sisäiseen tautisuojaukseen myös. Mutta tosiaan ne rehuvarastot, mitä sanoin heti alussa, niin valitettavasti aika paljon näkee, että siellä on viljaa ja roskaa sun muuta siellä rehuvarastoissa. Ja sinne pääsee jyrsijöitä ja lintuja aika helpostikin. Niin, ja ne voi sitten saastuttaa niin kuin sekä viljaa että ihan rehuja. Rehuja tuota ulosteella, ja silloin esimerkiksi salmonella riski on paljon suurempi. No tietysti kun siellä aina ihmisetkin liikkuu tiloilla monennäköistä kulkijaa, miten sä näet niin kun ihan yksittäisen ihmisen niin kun riskinä nautojen tarttuvien tautien osalta? No normaali karjoissa, joissa ei ole mitään isompaa taudinpurkausta päällä, niin ei ole varmasti se kaikista oleellisin taudin levittäjä se ihminen, mutta tavallaan tässä on kaksi asiaa ehkä, mitkä pitää muistaa. Toinen on se, että jos tilalla on vaikka joku hyvin, hyvin herkästi tarttuva virustauti, eli virusripuli tai RS-virus, eli hengitystietulehdus, niin silloin voi niin kuin vahingossa vaikka kengän pohjassa tuoda sitä virusta, että ne on hyvin tarttuvia. No salmonella ja muut ehkä on vähemmän tarttuvia sillä tavalla, että sitten pitäisi tuoda aika paljonkin sitä tavaraa. Mutta ihmisten suojaus on tärkeää sen takia, että moni näistä taudeista on kuitenkin zoonoosi, eli se tauti, joka tarttuu eläimistä ihmisiin ja ihmisistä eläimiin. Ja silloin me asetetaan itsemme riskiin, jos ei ole vaikka käsienpesumahdollisuutta. Ja varmaan olisi aika hyvä, että tiloilla myöskin toiminta järjestetään niin, että niille vierailijoille tosiaan, että on ne saappaat, mutta että olisi myös haalarit ja tarvittaessa jopa hanskat ja pipotkin. Eli silloin, kun lähdetään ihan eläintiloihinkin tekemään töitä, että siellä olisi aika pitkälle sen tilan vaatetus käytössä. Kyllä, se on se tavoite oikeastaan siinä toimimassa tautisulussa, että sinne tullaan. Siellä on selkeästi kyltit, jossa sanotaan, että tästä ovesta voi mennä vierailija sisään. Ja tässä heitetään takki pois ja kengät pois. Sitten se on niin tavallaan semmoista likasta aluetta. Sitten tulee se puhdas alue, jossa laitetaan ne puhtaat tilan varusteet. Ja sitten vasta se tilan likainen alue niin sanotusti, jossa laitetaan ne tilan saappaat. Ja just tämä esimerkiksi pipoasia, niin se on ehkä vähän unohtunut, että se on kanssa tärkeintä suojata niin kuin vaikka omat hiukset. Ja semmoinen, kyllä minäkin jos tulla letti liuhaten menee, niin mikspäs ei, silloin se huomaamattaankin voi niin kuin vähän likaantua. Mutta että sen takia on semmoinen selkeys tosi tärkeää niissä tautisuojausasioissa. Ja varmaan myöskin sitten tämä käsien peseminen ja hanskojen käyttö on toki yleistynyt paljon, mutta että se kuitenkin ne kädetkin on aika tärkeitä, että muistetaan menneen ja tulleen pestää niitä kunnolla ja tarvittaessa käytetään sitten myöskin ihan suojakäsineitä. Kyllä, ja itse olen tosiaan siellä Virossa ollut, ja me opiskelijoillekin opetetaan nimenomaan hanskojen käyttöä. Hyvin paljon käyttää hanskoja, ja se suojaa hyvin monella tapaa, varsinkin näiltä ihmisille vaarallisilta taudeilta, mutta myös ihan on paljon helpompi pestä ne kädet, jos on ne hanskat kädessä ollut, ja sitten jos ei ole hanskoja, niin on kyllä ainakin itsellä niin kädet kuivaa, tulee semmoisia halkeamia, paakkuuntuu ja näin poispäin. Ja se on kyllä tosi vaikeasti puhistettava silloin se käsi. Ja on paljon varmasti tautia, mitä me voidaan tietämättä me silloin levittää itsekin. Kyllä. No me ollaan täällä Keski-Pohjanmaalla ja näyttää, että meillä tässä pienessä, mutta vireässä maitomaakunnassa, niin tahtoo nämä tarttuvat taudit, muun muassa salmonella, pälvisilsa, niin ehkä useimmiten näyttäytyä. Mitä luulet, että mikähän siinä mahtaa sitten syy olla? No valitettavasti joo, jos mekin ollaan paljon ETT:ssä piirretty näitä karttoja, niin kyllähän ne pallot tänne ylipäätään Pohjanmaan alueelle aina ponnahtaa, eli kaikkia tarttuvia tauteja on suhteessa täällä enemmän, mutta täytyy muistaa, että täällä on myös enemmän tiloja. Eli kyllähän se ihan puhtaasti liittyy siihen, mutta tai että puhutaan niin kuin eläintiheistä alueista. No sitten tietysti, jos ehkä eläinliikennekulttuuri tai miten paljon ostetaan eläimiä, niin se voi olla vähän erilaista ja on ehkä totuttu, että voidaan ostaa eläimiä ja myydä niitä vähän vapaammin. Siihen kannattaa kiinnittää huomiota. Ja sitten toki se, että tilat ylipäätään on aika lähekkäin, niin silloin ehkä ne autojenkin pyörien mukana tai lietekalustojen tai tällä tavalla, niin silloin ne voi olla sitten niitä tautien levittäjiä.
Ja sitten täällä on ehkä semmoinen, varsinkin sen salmonellan suhteen vähän semmoinen kysymysmerkki on se turkistarhaus, että on ehkä löydetty jotain riskitekijöitä sitten sen mukana, että sieltä, tai ainakin on löydetty tiloilta jonkun verran semmoisia salmonella kantoja, jotka on samoja, mitä sitten mahdollisesti löydetty turkistarhan puolelta. Ja ehkä siinä sitten näiden haittaeläintä, eli lintuja ja jyrsijöiden mukana on voinut levitä turkistarhoilta tiloille. Eli linnut, jyrsijät, muut eläimet, mitäs niiden rooli? Kyllä, no ne on, puhutaan tämmöisistä ympäristöperäisistä tartunnoista sen salmonellan suhteen, ja silloin se käytännössä tarkoittaa sitä, että ne eläintilan rehut tai jopa suoraan esimerkiksi vasikat olisi saanut sitten lintujen tai jyrsijöiden ulostetta ja sitä kautta sen salmonellan. Ja tämmöisiä tapauksia on kyllä ollut ja on löydetty lintujenkin ulosteista esimerkiksi salmonellaa. Ja se on hyvinkin, niin kuin sanotaanko, kaikista todennäköisin reitti, että joskus sitten voi tulla niin kuin tilalle rehun mukana, esimerkiksi viljan mukana, mutta silloinkin se vilja on saastunut yleensä esimerkiksi lintujen ulosteella. Ja sen takia se haittaeläintorjunta on todella tärkeää, eli pitäisi pitää ne jyrsijät kurissa. Nyt syksyllä hyvin ajankohtainen asia, koska heti kun ilmat kylvenee, niin ne jyrsijät hakeutuu sitten lämpöön, ja navettahan tarjoaa tosi hyvän tilaan sitten niille oleskella. Eli silloin pitää olla ne haittaeläintorjuntasuunnitelmat kunnossa. Eli oikeastaan siihen tarvittaisiin hyvin semmoista suunnitelmallisuutta. Ja jos on sitten myrkkysyöttejä sun muita, niitähän ei tällä hetkellä jatkuvasti saisi pitää. Eli siihen tarvitaan sitten semmoiseen jatkuvaan torjuntaan tämmöinen niin kuin lupa tai erillinen tutkinto, että pystyy sitten niitä vahvempia myrkkyjä pitämään. Ja silloinkin, tai itse asiassa se on niin päin, että tarvitaan semmoinen haittaeläintorjunta tavallaan koulutus, että voidaan niitä vahvempia myrkkyjä käyttää, ja tavan tilallisille on mahdollista käyttää sitten vähän semmoisia heikompia myrkkyjä, ja niitäkään kumpaakaan myrkkykategoriaa ei saa jatkuvasti pitää, ellei sitten ole ihan osoitettu, että se on erittäin tarpeellista sillä tilalla. Mutta lintujen torjunta on sitten semmoinen asia, jossa pitää vähän niin kuin miettiä, että pääseekö ne linnut sinne tilalle. Eli tilan sisällä aika usein on varpusia ja pääskysiä, jotka voivat tilan sisällä levittää sitä tartuntaa. Ja naakat on ollut taas sitten semmoinen, jotka tilojen välillä voi levittää sitä tartuntaa. Eli pitäisi tarkistaa, että ei olisi orsia, jossa ne pystyy sitten olemaan. Sinne pystytään myös asentamaan sitten verkkoja tai tämmöisiä piikkejä, että ne ei tulisi sitten sinne. Varmaan tässä tarttujien tautien osalta sitten myöskin todella tämä eläinkauppa, tilojen välinen eläinkauppa on varmaan aika tärkeässä roolissa ja sen tekeminen niin kuin asiallisesti. Kyllä. Eli siinäkin pitää muistaa, että on kaksi osapuolta, eli se myyvä tila ja ostava tila. Ja myyvällä tilalla niin sitten se ostajan pitäisi vaatia sitä terveystodistusta, ja nykyään pystytään se ihan sähköisesti sen Nasevan kautta tekemään, eli tämän meidän terveydenhuoltojärjestelmän. Ja sitten siinä pitäisi olla niin kuin vähintään, tai maksimissaan 3 kuukautta eläinlääkärin terveydenhuoltokäynnistä. Eli siinä on tavallaan taataan sille se, että se eläinlääkäri on tietoinen sen tilan tautitilanteesta ja pystyy sitten allekirjoittamaan semmoisen terveystodistuksen. Ja siellä katsotaan muun muassa näitä tarttuvia sorkkasairauksia ja monia esimerkiksi täpälvisensä oireita ja tämmöisiä muita tauteja. Ja todennetaan tavallaan, että niitä ei ole ollut. Ja toki voi ostaa semmoiseltakin tilalta, jossa on ollut jotain tarttuvia tauteja, mutta silloin se vaan pitää tiedostaa, että se on isompi riski minun omalle karjalle. Ja esimerkiksi salmonella näytteet pitää olla tuoreet ja näin poispäin. Siinä on monta semmoista hyvää asiaa. Mutta se ehkä, mikä niissä terveystodistuksissa unohtuu, on se, että se pitää, jos semmoisen pyytää, niin sitten se pitää myös lukea. Ja jos siinä on jotain kysyttävää, niin se on aika helppo sitten eläinlääkärin kanssa tulkita ja katsoa läpi. Eli joku, joka oikeasti ymmärtää niiden tautien päälle. Se on tärkeää. Ja sitten vielä kun on todettu, että
on turvallista hankkia se eläin, niin sitten pitää vielä muistaa se, että miten sitä eläintä kuljetetaan ja minkälaisella kalustolla, että sitten joku kohta ei menisi pieleen. Eli ja varmaan niin kuin, kannattaa ehkä kuitenkin olla niin kuin tosi tarkkana, koska... Kyllä, joo, siis se... Joo, se eläinkuljetus on, onneksi siihenkin on nykyään kiinnittynyt hirveän paljon huomiota myös sitten ihan esimerkiksi teurastamoiden sun muiden puolesta, mutta vaikka käyttäisi ihan ketä siinä eläinkuljettajana, niin hyvä olisi varmistaa, että se auto on puhdas, että jos ne ei ole niinku teuraskuljetuksia, vaan nimenomaan ostetaan eläimiä eloon, niin silloin puhtaalla autolla, ja sitten pitäisi hyvin tarkkaan miettiä, että miten ne eläimet lastataan kyytiin ja mistä, ja mistä ne otetaan sitten sinne tilalle, ettei käy sillä tavalla, että se auto ajaa sitten siellä tilalla ristiin rastiin ja sitten ajetaan niin kuin tilan sisälle, vaan että se pitäisi olla hyvin suunniteltu, että jos mahdollista, niin toki sen eläimen voisi lastata tilan ulkopuolella ja saisi sitten tilalle kanssa tuotua niin, että se auto varsinaisesti ei ole se riski. Että tämmöisiä asioita pitää ottaa huomioon. No joskus sitten käy kuitenkin niin, että se joku tarttuva tauti siellä tilalla puhkeaa, niin miten sitten tämmöinen saneeraaminen on kuitenkin syytä tehdä? No ylipäätään esimerkiksi, jos se salmonella tulee, niin siihen on aika tarkatkin säädökset sitten, että siellä riippuu vähän, onko löytynyt teurastamossa vai onko tilalla niistä omaa valvontanäytteistä löydetty, niin se vähän vaikuttaa siihen, että mitä tehdään seuraavaksi. Mutta käytännössä otetaan aina näitä virallisia näytteitä sitten koko karjasta ja ympäristöstä, ja niiden perusteella sitten katsotaan, että miten levinnyt se tauti on, ja silloin sille tilalle tulee ne rajoittavat määräykset, eli eläinliikenne menee seis. Maitotilalla maitoa kyllä haetaan, mutta siitä pitää ilmoittaa meijerille, ja toki teurastamolla tämä on niin kuin kunnaneläinlääkärin tai virkaeläinlääkärin vastuulla sitten ne ilmoittamiset hoitaa, mutta esimerkiksi lomitustoimistoon, siementäjälle ja rehupuolelle kanssa pitäisi ilmoittaa, niin he tietää ja osaa varautua, jos on sitten tarvetta käydä siellä tilalla. Ja sitten sen jälkeen ETT:hän on ollut just tämmöinen avustava organisaatio, eli ollaan tultu apuun ja tehdään sitten saneeraus. Suunnitelma sille tilalle. Toki sen voi joku muukin taho tarvittaessa tehdä, mutta meillä on varmaan siitä niin kuin sitä kokemusta eniten. Ja semmoisen saneeraussuunnitelman, siinä oikeastaan käydään läpi ne, että mitä toimenpiteitä siellä tilalla pitää tehdä, eli mitä desinfioidaan, mitä puhdistetaan, mitä tehdään rehuille, mitä tehdään lannalle, tämmöisiä asioita siinä sitten tulee ilmi. Se mikä siinä sitten välillä otetaan tosiaan näytteitä lisää, Ja vakuutushan sitten korvaa tämän niin kuin saneerausajan toimenpiteet. Ja sitten kun alkaa tuntua siltä, että se tilanne on hallinnassa, se on puhdistunut eläimissä, ei ole salmonella, niin sitten puretaan ne viranomaisnäytteen sitten ne rajoittavat määräykset ja sen tilan elämä normalisoituu. Mutta vakuutushan korvaa puoli vuotta tämmöisiä toimenpiteitä ja kannattaa varautua, että se aika siinä suurin piirtein voi mennäkin, että se ei ole aina ihan helppo heti ja siinä voi tulla takapakkeja, että tuntuu, että nyt on tosi puhdasta jo ja sitten taas löytyykin salmonella ja sitten pitää vaan miettiä, että mistä se on sinne taas kulkeutunut. Mutta että semmoinen henkinen jaksaminen on se, mikä pitää ottaa huomioon ja sitten muistaa, että jos tulee omassa jaksamisessa tilalla ongelmia, niin siitä pitää kyllä ehdottomasti sanoa ja hakea sitten apua siihen, että ei ole, se on niin kuin kaikista tärkeintä, että tilalla itsellä riittää jaksamista ja motivaatio siihen saneeraukseen. Kyllä vaan, joo, ne ei ole ihan lyhyitä ja yksinkertaisia asioita ja vähän joka taudissa on sitten niitä omia yksityiskohtiansa vielä. Meillä on naseva järjestelmä ja varmaan niin kuin tavoite olisi, että meillä kaikki tilat kuuluisi nasevaa ja käyttää sitä mahdollisimman monipuolisesti. Mitäs ajatuksia nasevasta? No kyllä, hyvä kun otit sen puheeksi. Taisin jossain tuossa sivulausessa mainitakin, niin nasevahan tosiaan on meidän tämmöinen kansallinen terveydenhuoltojärjestelmä. Ja varsinaisesti ei ole ollut pakko kuulua siihen, mutta kyllähän meijerit ja teurastamot on sitä sitten nostaneet esille ja vaatineetkin, ja sinällään tosi hyvä. Mitä se tarkoittaa sen aseella? Se tarkoittaa sitä, että eläinlääkäri käy kerran vuodessa tekemässä tämmöisen terveydenhuoltokäynnin, jossa tarkastellaan tiettyjä asioita ja sitten pisteytetään ne. Ja
se ei ole, ei kannata ajatella, että se olisi mikään tarkastus. Se ei todellakaan ole tarkoitettu viranomaisten valvontatyökaluksi, vaan nimenomaan sille tilalle semmoiseksi keinoksi tuoda niitä kehittämiskohteita esille. Ja siellä nimenomaan voidaan yhdessä pohtia, että miten me pystyttäisiin parantamaan tilannetta, mitä se eläinlääkäri voi antaa sille tilalle. Ja isoimmilla tiloilla esimerkiksi sitten niitä käyntiä on useammin. Että se kerran vuoteen niin voi riittää mulle jollekin pienelle tilalle, mutta toki sen kautta pystytään sitten tekemään. Ja mitä se antaa ylipäätään Suomelle on se, että me pystytään niin kuin sinne kirjaamaan esimerkiksi näitä eläintautitilanteita ja pystytään sieltä saamaan sitten lääkitystietoja jatkossa ja tavallaan nähdään, missä tilassa meidän nautatilat oikeasti on. Ja pystytään sitten sitä kautta myös semmoisia isompia toimenpiteitä tai suuntaamaan neuvontaa johonkin aihepiiriin ja niin edelleen. Eli tosi hyvä tämmöinen neuvova järjestelmä. Ja varmaan olisi hyvä niin, että myöskin siellä tiloilla ollaan aktiivisia ja hyödynnetään sitä Nasevaa ja terveydenhuoltokäyntiä ja se, että ne kaikki tilan tiedot ovat siellä Nasevassa, jolloin se sitten antaa myöskin sitten jossakin eläinkauppatilanteessakin niin ihan luotettavan kuvan siitä, että mikä tautitilanne on. Kyllä, ja sinnehän saa siis nimenomaan myös näitä tutkimustuloksia, eli yhteistyötä laboratorioiden ja meijereiden ja teurastamoiden kanssa on, että sieltä saa teurastietoja, sieltä saa utaretulehustuloksia ja näin poispäin. Ja se on nimenomaan se ehkä se kaikista oleellisinkin, että sen pitäisi hyödyttää kaikkia näitä osapuolia ja se tieto liikkuisi avoimesti sitten sieltä, niin just olet ihan oikeassa siinä. Kyllä. Joo, eli tarttuvien tautien kanssa töitä tullaan tekemään tänään, huomenna, ensi vuonna ja seuraavana vuonna, ja se on varmaan sellainen, että sitä tehdään aina ja koko ajan että me, ja yhdessä, että me saadaan tämä meidän tautitilanne säilymään hyvänä, ja kuitenkin kun yksikkökoot kasvaa ja maailma muuttuu, niin tämä asia ei suinkaan valmistu koskaan, vaan työtä on tehtävä koko ajan. Kyllä, se on just näin. Eli puhutaan oikeastaan sitä riskien hallinnasta, että ehkä se tautien torjuntakin niin tavallaan riittää tiettyyn pisteeseen, mutta sitten kun niitä tauteja alkaa olla, niin sitten pitää tiedostaa ne riskit ja koittaa niitä hallita. Ja just tuo yhteistyö, mitä sanoit, niin se on äärettömän tärkeää. Ja siinä just kaikki neuvovat organisaatiot, teurastamot, meijerit ja tuotantopuolen ihmiset ja sitten eläinlääkäri, sorkkahoitaja ja näin poispäin, niin, ja toki nämä kaikki ammattioppilaitokset, jotka sitten kouluttaa nuoria uusia ihmisiä, niin tämmöinen yhteistyö on todella hedelmällistä silloin, kun se onnistuu. Joo, eli työsarkaa Hertta, sinullakin on. Jos vielä jonkun tiiviin, tiukan ohjeen ajatuksen välittäisit viljelijöille sinne arkeen liittyen tähän aiheeseen, niin mitä vielä tiivistät heille, että mistä pitää huolta? Kyllä. Ehkä se tautisuojas kokonaisuutena, eli pitää miettiä sekä se rehuhygienia, että eläinliikenne, että ihmisliikenne siellä tilalla. Ja siistiä ne paikat, eli ei sen navetan tarvitse olla kiiltävän puhdas, mutta ne paikat, joiden pitäisi olla puhtaita, niin ne koitetaan pitää puhtaana. Ja toinen asia on sitten se, että huolehtikaa siitä omasta jaksamisesta. Että se on kaikista tärkein kuitenkin, että se oma motivaatio ja elämän rytmi säilyy. Kyllä, ja silloin niin kuin kannattaa olla avoin ja hakea sitä apua ja kertoa asiasta, jos niin kuin tämmöisiä tautiepäilyjä ja juttuja tulee, että ei yksin tarvitse näiden kanssa olla, vaan yhdessä tehtäisiin töitä. Kyllä, sitä varten täällä ollaan ja minäkin teen tässä organisaatiossa töitä. Ottakaa uskaliasti yhteyttä. Kyllä vaan. Mutta tässä tiivistettynä nautojen tarttuvissa taudeista. Kiitos sinulle, Hertta. Kiitos. Älynauta-hanketta on rahoittanut Euroopan maaseudun kehittämisen maaseuturahasto Pohjanmaan ja Pohjois-Pohjanmaan ELY-keskusten kautta.